No niin, täällähän mennään tässä Pablon perässä. Kertokas meille, että me voin kertoa teille, mitä meillä tapahtuu, joko te varmaan sitä arvatakin, mutta mitä tapahtuu Räsäselle? Kertokaa te se meille. Täällä on koko Poposukien TMS-miniä käynyt varikolla sillä välillä, kun Pablo on taas pyyhkässä radan puolelle ja Räsänen on ulkona, mutta siellä kyselle Aretsa, että mitä Räsäselle kävi. Tähän kun saatais vastaus, niin oltais iloisia, mutta ja enemmänkin kun saatais vastaus tähän, että milloin tää loppuu tää sähköilta. Joo, siitä oltais vielä enemmän iloisia. Lehtonen joka tapauksessa johtaa. Kisa on käynyt siellä Hard-renkasta alle. Jobson toisena, samoin siellä Hardit alla. Tontsa kolmantena, TMS-spin neljäntenä, Rumpadi siellä viisi. Afti kuudentena, Multihuukka ja seitsemäntenä. Ja näin tullaan puolelle matka. Tältä kierroksilta sitten lähtee Pablo pois ja saadaan kisa jälleen käyntiin. Ja toivottavasti nyt saadaan sitten loppuasti nauttia tästä kisasta myös tältä Dirty Racing kanavan kautta. Joo, se olisi enemmän kuin mukava. Ai, Jobsoni käy siinä sitten hiekan puolella ja nyt avautuu sitten Tontsalle mahdollisuus ja sieltä tulee myöskin Rumpadi haastaa myöskin siinä sitten TMS Finiä. Rumpali painaa sisäpuolelle ja sitten tullaan rengas rengasta vasten ja nyt siellä on rypälettä tarjolla. Rumpali tulee erinomainen ohitus, tulee sijalle neljä, ohittaa TMS Finin tuohon ensimmäisen mutkan jarrutukseen ja Tontsa pääsi myöskin siinä haastamaan sitten Jobsonia, mutta Rumpalilta erinomainen ohitus kyllä tähän väliin. Kierros 14. Tässä ollaan nyt Rumpadin kyyissä ja Lehtonen ottaa kyllä hyvää startin. Jätättää Jobsonia välittömästi tuon 1,2 sekuntia ja toki siihen auttaa myöskin tuo Jobsonin virhe. Ja sieltä tulee myöskin Afte nyt sitten TMS Finistä ohi ja sinne syöksähtää sitten Multihuuhka. Olipa lähellä, ettei tullut Aften perään, mutta hyvin sää vielä väistetty. Ja nyt tulee Asonikin muuten ohi. TMS Finistä, sillä ainut kaveri, joka ei käynyt se turva-auto aikana, niin vaihtamassa noita renkkaita, ei pääse Asori vielä ohi, mutta sitten menee TMS leveäksi ja Asori kuittaa kyllä siinä. Joo, ja sitten siinä on Sir Michael seuraavana yrittämässä sitten TMS Finistä ohi, ja kyllä se nyt kostattuu TMS Finillä tuo rengastaktiikka. Toki mikä se asetelma oli ennen kuin tuo turva-auto tuli radalle, sitähän emme nyt osaa aivan varmaksi sanoa. Ja nyt sitten syöksähtää sinne sisäpuolelle Asori, mutta Kolari, mutta ei pääse siinä Sir Michaelia yllättämään kuitenkaan. Lehtonen kisan kärjessä, Jobson toisena, Tontsa kolmantena, Rumpadi siellä neljä, Afte siellä viisi, Multihuukka ja kuudentena. Asori 7, TMS Finn 8, Sir Michael 9 ja Kolari tällä hetkellä viimeisessä pistesijassa kiinni. Ja siellä näkyy myöskin pahojen poikien lista. Tällä hetkellä siellä Kolarilla 8 sekuntia rangaistuksia ja on tällä hetkellä pahojen poikien listan kärjessä. Joo, ihan inhimillisiä rankkumääriä siellä todellakin tällä hetkellä on. Me voi jo ottaa taas pois sieltä, mennään tänne tuohon rengaspalikkoon niin sanotusti. Siellä kärkikaverit, jolla on Hardia alla ja sitten on Tontsa Rumpadi mediumilla ja tästä sitten kai tämä mediuminkin pitäisi mennä ihan heittämällä tuonne maaliin asti. Katsotaan miten nämä mediumikaverit pystyy nyt hyödyntämään tämän mediumin paremman hetken tuohon Hardin verran. Ja 15 kierrosta tullaan. Lehtonen edelleen kärkipaikalla ja Multihuuhka ja nyt siinä Aften kannoilla ja Afte puolestaan sitten Rumpadin kannikassa kiinni ja nyt on siinä Multihuuhkajalle tähtäjä paikkaa tarjolla ja hyvä kyytiä pitää kyllä Aftekin, ei siinä pääse. Siellä on myös nyt sitten Tontsa nousemassa Jobsonin rinnalle, otettaisiin täältä kuvakulmasta ennemmin tämä taistelu. Ja nyt saa hyvää ulostuloa kyllä Tontsa ja pääsee tuohon aivan imuin, päässäkö nyt myöskin suoralla ohitse. Sinne lähtee sisäpuolelle nyt Tontsa. Ja kyllä se tulee tähän ensimmäisen mutkan jarrutukseen tuo ohitus. Tontsa siellä kaksi, Jobson siellä kolme ja siinä samalla sitten Multihuutkeja myös ohi Aftesta siellä viisi. Kyllä, nyt saadaan todellista kilva-ajoa kyllä
tähän väliin Lehtonen, Tontsa, Jobson, Rumpani, Multihuhka ja Afte, ja siellä kuuden kärki on nyt pienillä eroilla ja saa Lehtonen, Lehtonen vähän karussa kyllä, siellä on yli 2 sekuntia ja nyt iskee muuten Afte takaisin sitten. Siellä ei kumpikaan luovuta ja Multihuhka ja pitää oman linjansa, pitää tuon viidennen sijaan hallussa ja vääntö jatkuu kyllä tämän kaksikon välillä aivan hurjana. Multihuhka ja Afte sijat 5 ja 6. Siinä edellä näkyvissä sitten Rumpani, Jobson, Tontsa ja nyt hieman siinä Aftella sitten peräpiirtää ja Multihuhka ja saa hetken hengähtää. Nyt Tontsa päässä jäämään vähän rauhallisemmin tuossa sijalla 2, kun pääsi Jobsonista ohi. Siinä nyt Jobson joutuu taistelemaan Rumpanin kanssa ja nyt Tontsa näyttää vähän karkkaavan tuosta kaksikosta. Tällä hetkellä. Toisaalta vielä ollaan ihan DRS-ettäisyyden puolella täällä Jobsonin puolesta, mutta ei kerkki kyllä millään tälle suoralle ottaa Tontsaa kiinni. Tontsa on jo paahtanut maisemmin ja Tontsalle kilpailun nopein kierros tässä mennessä 1.29.82. Hyvää työtä tekee Tontsa tällä hetkellä sinne kakkosijalla ja muistetaan tältä kaudelta 4 kisaa on ajettu ja 3 eri voittajaa ja nyt täällä sitten lähteekö Jopeliksi hakemaan ohitusta Sir Michaelista ja kyllä ulkokautta pahtaa Jopeliksi ohi, nousee siellä 8 siinä Sir Michael, siinä on myöskin Kolari ja Kolari ottaa tässä kuvissa meillä myöskin 3 sekuntia rangaistuksia tililleen, varoitustili on siellä tullut täyteen ja vääntö jatkuu edelleen hurjana ja on nämä on kyllä petollisen hankalia nämä S-mutkat täällä Japanissa ja pitäis vaan saada osumaan kohdalleen. Joo, erot kyllä kasvoi tosi paljon, kun tuossa yhden missaat oot heti seuraavasta myöhässä ja samantien kello ei kyllä tykkä siitä tohosta. Mielenkiinnolla odotellaan vaan sitten ensi sunnuntai F4-sarjan kisa. Pelon se kävi tutte. 10 kierrosta matkaa maaliin. Ja 9 kuljettajalla nähdäkseni on siellä rangaistuksia tilillä ja Rumpari ottaa myöskin nyt sitten... Pitäisikö sun laittaa ennustus sen, että millä kierroksella seuraavan kerran kenet tai sähkö, netistä se 5, kun kaikki häviää aina kerrasta. Ja nyt lähtee sitten kukkuukkoja vähän jo tarjoutumaan sinne Rumpari ulkopuolelle ja nyt on kyllä todella kiiri, että tässä on vielä sitten kerkki kyllä tulla ohi jo ennen kuin tässä aukassa tuota kasiutta ja siellä Rumpanilla kiinni sitä kasiutta auki ja Tontsalle jälleenkin tuon nopein kierros. Laitetta 2 minuutin äänestys. Vieläkö sähköt katkii ja vastatkaa kyllä tai ei. 2 minuutin kohdalla voi jälleen laittaa sitten. 2 minuuttia on se raja, että sitä ennen jos katkii ja menee äänestyksessä. Ja siellä kysytte, että piipitelläänkö täällä F4-kuskeja. Ei missään nimessä. Ja ehdottomasti kyllä. Kyllä, varsinkin kun itse siellä ajetaan. Nimenomaan. Lähinnä niin kuin omalle kohdalle ajattelin tätä Japania, että... Ja Multihuhkeelle ensimmäisen sektorin purppuraa heilu, eli... Nyt siellä on kilpailun nopein sektoriaika. Nyt on Tontsa ottanut pikkusen sitten Lehtosta kiinni. 70 on saanut puristettua tuota rakoa pienemmäksi. Multihuhka jatkaa edelleen aika kovassa vauhissa täällä. Ja nyt on seuraava sitten Jobson. Jobson siinä haarukassa niin sanotusti 40 päässä. Ja Afte on sitten rumpanikiholla. Mediumella ja Multihuhkeelle nopein kierros 1.29.3.9.1 ja nyt on sitten Rumpani jo Jobsonin rinnalla ja tulee auttamatta ohi ja nostaa itse siellä 3. Kyllä, nyt on Multihuhka ja kovassa lyönnissä siellä nousee koko ajan sijoituksia ylöspäin ja tässä on vielä 8-9 kierrosta matkaa maaliin, niin mitä ihmettä kerkkiä Multihuhka ja vielä tässä lopussa tekemään. Sitä jäämme innolla odottamaan. Lehtonen tällä hetkellä kuitenkin piikki paikalla eroa toisena olevaan Tontsa on tuo 1.5 sekuntia ja sen jälkeen sitten Multihuhka ja myöskin se samaiset 1.5 sekuntia perässä. Ja sitten lähtee Jopeliksi. Oi ja lähtee pahassa paikkaa. Siellä Jopeliksi on nyt sitten pyörähtäneenä ja jatkaa.
matka kuitenkin jatkuu, mutta kisa saa nyt kyllä murheellisen kääntää Jopeliksi osalta. Hypättäis tänne Lehtosen kyyttiin. Lehtonen tällä hetkellä siis kärkimiehenä. Ero toisena olevan Tontsan on tuo 1.5 sekuntia ja siinä suoraan päässä Lehtonen siellä kerkisi vilatomman ja siellä näkyy myöskin punainen paholainen multihuuhka ja siellä 3 vaalimassa siellä ja ajaa koko ajan nyt sitten kyllä Tontsaa kiinni. Tällä kierroksella melkein 0.5 sekuntia ottanut tuota eroa kiinni. Joo, on kovassa lyönnissä tällä hetkellä multihuuhka ja kierros toisessa jälkeen paukuttaa kilpailun nopeita kierrosta. Eli tällä hetkellä ylimmäisten radan nopein kaveri on kyllä liikenteessä. Nyt on Ahte sitten lähellä rumpani ja nyt kyllä tulee ohi kyllä, että heilahtaa vaan. Nyt taas tarjolla melkeinistä kuvakulmaa ulkopuolelta, kun ei sisäpuolelta kuitenkin. Ja pikku kontakti siinä taittaa sitten tulla ainakin äänestä päätellen. Ja Ahte nousee sijalle 5 ja rumpani tippuu nytten muutaman kierroksen aikana parisin ja taaksepäin. Nyt on sitten rumpanillakin pikkusen rauhallisempi rako ajan 7 sekunnin päästä tulee TMS-spin, eli 6 sijaa on kyllä vahvasti haarukassa ainakin rumpanille. Jopelis käy samalla vaihtamassa tuon etusiivin, mikä menee tuossa ulosajossa ja tipahtaa tällä hetkellä kuva porukan viimeisimmäksi. Sijalle 15. Kyllä, Lehtonen, Tontsa, multihukkaja on nyt siinä alle sekunnin päässä ja tuonne pääsuoralle saa sitten avattavan takasiiven käyttöön, mikäli tämä ero pysyy vielä tuonne pääsuoran puolelle ja kyllä se siltä näyttää, että tuo ero ei lähde tuosta enää kasvamaan ja sieltä nyt saa takasiiven auki ja joka kierros melkein katoo, että onko se niinku siivenpätkä vai mikä tuossa lähdetään kartumaan tuonne pääsuoralle, mutta siinä on nyt varjo tulla jostain tuosta lampusta silleesti, että katoo, että aina että siellä ei ottaa auton osia. Kyllä, otetaan tuolla vielä uusintana tuo Jopeliksin tilanne ja saahan tässä meillä kuvissa nyt sitten tämä tilanne uudemman kerran ja sieltä lähtee, käy vähän nurmikon puolella ja sen jälkeen tulee Jopeliksistä sitten kyllä matkustaja ja valitettavasti menettää sinne myöskin sitten etusiiven, jonka kävi äsken vaihtamassa. Ja ajai! Nyt kisaa kärkipaikalla Lehtonen, 3 sekuntia rangaistuksia ja tää mutkistaa sitten tätä voittotaistelua entisestään. Ja Tontsa on ajanut jo tuohon sekunnin päähän, eli nyt on hyvässä vauhissa Tontsa ja multihuutta ja ajanut kärkikaveri kyllä kiinni ja tosiaan siellä se kolmonen nytten kumpittelee Lehtosella tuolla ruutulippulla oottelemassa ja mitäs kohdia nyt näyttää?